niin ei kai sieltä seuraavaksi niitä kuuluisia stringejä tule. Mutta toivotaan, ettei tule. Seuraavana esittelemme teille Asun, joka on kaikkien kommandojen kommando suoraan viidakon keskeltä. Kova jätkä, nimittäin saammeko esitellä Rambo! kaikkien vihreiden sukkaussankareiden sukkaussankareiden! En kuule mitään, en kuule mitään. Aaron! Robin! What the fucking hell! Kun mä yleensä noin köyhille rahaa jaat, niin tässä ois kaksi tämmöstä aika köyhää hittipoikaa, niin oisko mitään? Meillä on bileet tänään ja kaikkea, niin... Noin mimmit tulee, taksit pitäis kulkea ja... Siis mä oon tätä kurssia ja järjestänyt siitä, ryöstänyt not tyynyt rikkais kappaneen. Antanut rahat meidän kurssiin lounnaisten päivää. Ja mä oon järjestänyt mun rahoin, ryöstetyn rahoin, kiitos. Kaikki hyvä alkaa lähenemään loppuaan, mutta silti meillä on vielä sokerina pohjalla sokeripalan välinen puku. Kyllä. Siitä löytyy takki, joka on valkoinen, housut, tumman harmaat. Jotkut teistä on saattanut jo niitä nähdä. Tai ainakin maksaa. Joo. On aika halpa. Aika halpa. Saammeko esitellä koko kurssin ja koko armeijan uskottavin puku, joka erottaa Kokelaan kokelaista, meistä koululaiset muista koksuista? Saammeko esitellä Henri Lohi! Tuotot tulevat myös minulle. Mutta, hyvät taistelijat, haluan kiittää teitä kovasti mielenkiinnosta kevään muotia kohtaan. Muistakaa, että muoti on aina muotia. Saamme kutsua kaikki etsijät lavalle. Hyvää illan jatkoa. This is over and out. Näkemiin!